päivä. Karuselli nimessä metsässä oli tuulinen päivä. Katselin ympärille ja huomasin oravan, joka istui lautan päällä. Ja lauleli, lautta keikkui puolelta toiselle, ja kun katsoin toiselle puolelle, näin talon ikkunasta näkyi pieni ihana kissa. Yhtäkkiä tuuli yltyi niin kovaksi, että toiselta puolelta kaatui puu Karusellikosken yli. Minua kiinnosti kulkea. Minua kiinnosti, kuka talossa asui, joten päätin kävellä puun yli mennä katsomaan, kuka talossa asui. Sieniherttainen mummo, juttelin hänen kanssaan. Yhtäkkiä huomasin, että kello oli jo 6, joten päätin lähteä kotiin.